Maine ja kunnia ovat taas jaossa kevään playoffseissa. Jokainen peli on askel kohti mestaruutta. Tilaa nyt Viasat Sport ja Nelonen paketti. Saat 3 ensimmäistä kuukautta veloituksetta. Tuet samalla Vaasan Sportin matkaa liigakaukaloihin. Samassa sitten räjähtävät aivan hirvittävät, mitkä ikinä nämä ovatkaan. Ja nyt tämän ottelun alku tulee kestämään sitten todella pitkä. Siellä on aina Puralina vastassa. Kokkala tulee aktiivisesti. Henriön hakee kiekon. Painaa kulmaan, yrittää vaihtaa puolta. Hattunen maalin takana, ei pääse kiekkoon. Henriön käy sen hakemassa. Laittaa viivaan uitto ja heittää luukulle ja kiekkohan verkossa. Siinä menee 20. Niin se... Siinä nähdään justiin tätä, että poistettiin tai vaihdettiin Kivimäen ja Henrionin paikkaa. Ja... 25 sekuntia ja kiekko on maalissa siinä vaiheessa, kun selostajalta lentää luurit päästä. Ei olla kyttäyty, mutta viidellä, nyt kun ollaan pelattu, siis koko ajan nyt lähtee tästä ja ei lähde jäähölle. Käsittämätön tilanne, siinä oli niin selkeä kamppi, ettei tuo selkeämpää voi olla, mutta nyt ennäköjään puhalleta herkästä ja antaa olla näin, kun Heikkiselle tulee paikka ja Heikkinen lataa kiekon yli maalin. Setänen pudottaa mielestäni tilanteessa polvilleen ja siinä on kyllä erittäin fiksu ratkaisu, mutta kylläpä tulee loistava syöttö sinne ja Setänen ei, no viime hetkellä pudottaa niin kuin pitääkin, mutta Jere Laaksonen jälleen siis myös menossa mukana. Sportillahan oli vatsatautia tuolla Mikkelin ottelussa. Siellä tippui äijä ennen ottelua sivuun, kun jälleen kiekko jää hyökkäysalueelle. 2-1 ja loistava torjunta. Kun Jukurit Mestikseen tuli hirvittävällä rytinällä, kun nyt on Kiviniemellä paikka. Kiekko pyörii maalin edessä, mutta ei onnistu. Kiviniemi uudestaan ei onnistu pitämään kiekkoa. Jalo, Laakkonen, Hokkanen viivalla odottelemassa. Laakkonen ja hyvä veto lähtee, mutta Tuohimaan torjunta. Tuohilampi on kyllä myös kentällä, mutta hän ei torjuntahommissa ole vai onko nyt? Ei ole ja saman tien Akkasta sitten hieman möyhennetään tuolla maalin edessä. Ja on siellä sitten ilmeisesti Jalokin vääntämässä ja ottaa sitten hattusta jalasta kiinni, vai kuka siellä nyt ikinä olikaan. Lassi Kokkala, aika mainio alku tähän 7. peliin. Kerro tuosta ensimmäisestä vaihdosta. No saatiin siinä hyvä paine sinne niiden pakkiin ja sitä kautta riistoa. Ja toimitettiin viivan kiekko, sieltä tuli kuti ja ripparit sisään sitten. Aika simppeli. Kiekko jää pyörimään sinne Kujanpään jalkoihin. Jukurit hoitaa tilanteen, Laakkonen maalin takana. Mikael Aaltonen on hieman jäljessä viivalta laukkoon. Järvinen ja loistava ohjaus tulee maalin edestä. Ja Joel Lehtinen tuo Jukurit tasoihin yhteen. Siinä hieman jälleen tuo lähtö tuolta maalin omasta päästä kesti. Järvinen laukoo, Lehtinen ohjaa ja taululla 1-1. Hazardin syötöstä keskialueella. Siitä suunta käyty Sportin päähän. Ja... Manninen ja uusi heitto ja jälleen setä sieltä. Kyllä tyylikäs hanskakäden torjunta. Ja sitten sitä tilannetta ei ikinä saatu purettua ja Jukurit käytti hyväksi sen tilanteen. 3,5 minuuttia menty ottelun toista erää ja raastavat lukemat 1-1 taululla. Siinä saadaan sellainen 15 sekuntia vähintään pelattua. Ja edelleen siis tämä meteli täällä hallissa, se on kyllä korvia huumaava. Gröndahl ja väkisin tulee Laakkonen ja nyt on paikka Akkasella ja lukemat 1-2. Näin tuo jäähy kostautuu sitten karuimmalla mahdollisella tavalla. Siinä ei mene kuin 22 sekuntia ja Jukurit siirtyy ottelussa johtoon.
kaunis, vähän harvinaisempi tilanne ylivoimalla, suora hyökkäys ja kiekko maali. Hattunen Kokkalaa. 35 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Kokkala pelaa viivan Heikkiselle, joka laukoo kiekon verkkoon. Tärkeiden maalien erikoismies iskee jälleen kerran. Lukemat Kuparisaaressa 2-2. Edu, aika usein playereissa näin nimenomaan tältä paikalta viivalta paraati paikkaa. Mutta edelleen pää kylmänä 2-1 Jukureille, mutta sieltä ja tolppaa kylohtaa Rohtlan veto. Viimeinen 5 minuuttia toista erää käynnistynyt. Jälleen tulee sitten Jukurit oikealta sisään, mutta kiekon menetys. Sport iskee 3-2 vastaan. Kiviniemi Kujanpää mukana. Kiviniemi Kujanpää onnistu syötöt. Ja sitten tulee Jukurit 2-1 vastaan. Manninen ehtii tilanteeseen 3-2 vastaan. Veto ja kiekko häkkiin. Näin Jukurit vastaa. Ja lukemat 2-3. Siinä tuo ylihyökkääminen, se kostautui. Siellä on Tuohilampi, sinne tulee Manninen ja kiekko kimpoaa ainoastaan. Se tulee Tuohimaahan sieltä kypärään ja sieltä pomppii maaliin. Ja osuko luistimeen? Tämä tilanne tarkistetaan sitten. Pennanen viilipyttymäisenä, kuten aina. Ja keskellä näyttää Wikman, kyllä vain. Sitten lähtee Mannisen kuti, se on melkoinen sukka. Tuleeko uutta? Ei, mutta hyvä syöttö tulee sinne ja Kujanpään kuti epäonnistu. Edu, aika ikävä erän loppu, ensiksi kovalla työllä tasoihin ja sitten Jukurit iski melkein heti perään. Mitä nyt, kaikki peli vai? Totta kai kaikki peli, mutta siinä ne tuli ylivoima hyökkää, sitten vähän innokkaasti hyökättiin sinne ja sitten tämmöisissä peleissä monesti niistä sitten ratkotaan, mutta ei mitään, pitää olla kärsivällinen ja huolella, että ei saa enää ylivoimahyökkäyksiä, niitä tappari maalia tuohon seuraavalle. Jopa aika selkeästi mun mielestä. Laaksonen ja Kivimäki lautaa ja kiekko ohi maalin, ei ennätä Luomala tilanteeseen, vaikka kiekko on jo siellä maaliviivalla. Hoijakkaa, mikä tilanne! Ja nopeasti jälleen kiekkoa käännetään tuonne. Jukuri päätyy, Järvinen hukkaa nyt siellä vaarallisesti. Piispanen ohjaa ja se tänen tiputtaa kiekon alle. Nyt hieman siellä Järvinen säälää, Setänen säälää maalilla. Ja lukemat tässä käsittämättömässä infernaaliessa metelissä. He on 3-3. Hoi, hoi ja hui helinää, mikä tapahtuma tämä on! Ei ehdi kiekkoon uitto. Ja nyt tulee sitten Jukurit ja tulee kovaa, mutta kiekko pomppii Samuli Kivimäki. Vaaras on vastassa, Kivimäki laukaa, kiekko pomppii. Gröndahl avaa hyvin, mutta nyt oli huono ratkaisu siinä Laaksoselta. Ja näin tulee sitten Jukurit, Laakkonen Luomala kuitenkin vie miestä kulmaan. Sitten pelataan viivaan sieltä heittoluukulle. Se menee kuitenkin ohi, nyt kaadetaan Gröndahl. Siitä ei tule jäähyä. Ihmeellinen tilanne Kalliola. Ja kääntää maalin. Kalliola iskee 3-4. Mutta nyt meni kyllä kummallisesti siinä ensin tilanne ohi suun. Ja ai, Jukurit menee jälleen johtoon, ohojaa! Nyt oli kyllä pahasti Tuohimaalla patjat auki. Viimeinen 50 sekuntia, Kujanpää, kiekko ränniin, halava toiselta puolta vastaan. Nyt ei edes vaihteta enää. Henry on pelaa Heikkiselle viivaan, Kujanpään paikka, mutta tilanne on paitsio. Onko se paitsio vai eikö se ole? Se nähdään pian. Henry on Heikkinen. On se paitsio. Se on millin kaksi paitsio. Puolella tai keskellä puolella kiekko.
varmasti on. Heikkinen pompottaa, pelaa rohkeasti Kokkalalle, mutta kiekko karkaa. Ja näin alkaa olla sitten homma taputeltu. Laakkonen, onko Laakkonen se, joka ratkaisee? Ei, mutta Jukurit hoitaa tämän homman, vai hoitaako? Ei, kyllä hoitaa. Tästä tulee pitkä kiekko. Ja sitä ei vihelletä. Ja näin tämä ottelu, tämä sarja on päättynyt. Sportin, Vaasan Sportin mestis kausi, mestisura, se on nyt saanut päätöksensä.